Mie rakastan roadtrippejä. On ihan parasta seikkailla läpi uusien paikkojen ja havainnoida niitä ihan tuorein silmin. Olla oman elämänsä tutkimusretkeilijä. Jos sä katsot meidän videoit nyt ensimmäistä kertaa, niin me ollaan siis Pia ja Simo ja ollaan ehditty näiden ikimuistosten roadtrip-seikkailujemme välissä rakentaa pakettiautosta meille liikkuva minikoti. Paku nimeltä Pepe ja elää sitä pakuelämää. Mutta nyt me saatiin viimein mahdollisuus tehdä taas vähän pidemmällekin suuntautuva roadtrip. Tää on roadtrip Suomessa ja siulle on taas paikka varattuna. Hyppää kyytiin ja lähde meidän mukaan ajomatkalle läpi Suomen. Vitsit, on kyllä kiva päästä taas reissun päälle. Me ollaan kyllä tosi kiitollisia, että saatiin mahdollisuus nyt toteuttaa tää roadtrip. Meillä ei nyt tällä kertaa ole mitään tosi tarkkoja suunnitelmia ja aiotaan muutenkin edetä suht rennosti ja rauhallisesti, kun viime ajat ei ole ollut kellekään mitenkään helpoimmat ja kevyimmät. Me ollaan siis jo vähän kerätty aloittaa tätä reissua ja 2 edellistä päivää ollaan nyt huristeltu taas täällä Itä-Suomessa. Takana on itse asiassa jo Mikkeli, Puumala ja Punkaharju. Ihan ekana me poikettiin Mikkelissä. Mikkeli sijaitsee Etelä-Savossa ja niin kuin ollaan ainakin mini-roadtrip joulun jaksoissa aikoinaan mainittu, niin me ollaan siis opiskeltu ja asuttu täällä semmoisen 3 vuoden ajan ennen kuin sit muutettiin Helsinkiin. Meillä oli Mikkelissä tosi lämmin kesäpäivä, aurinko paistoi. Haluttiin näyttää teille Mikkelistä muutama meidän lempikohde. Ja niistä ensimmäinen oli Kirkon Varkauden sillan luona. Tässä sillan kupeessa on tämmönen Kaarina Kaikkosen ympäristötaideteos nimeltään Vasten auringon siltaa. Jossa on tähän kalliorinteelle aseteltu tämmöisiä pinkkejä tuoleja ja lyhtytolppia. Tämä on valmistunut tänne vuonna 2017 asuntomessujen yhteydessä. Ja myökin itse asiassa käytiin silloin siellä. Tästä teoksesta on kerrottu, että nämä tuolit on vertauksia yksinäisille ihmisille, jotka haaveilee jostakin. Ja tämä on tarkoitettu mietiskelyn ja rauhoittumisen paikaksi. Me tultiin tähän nyt käymässä ja tää kallio on aika jyrkkä. Tässä pitää kiipeillä aika varovasti. Tuossa on vaan tommonen köysi vähän, mistä voi ottaa tukea, mutta muuten tässä ei ole hirveästi mitään rappusia. Sitten tehtiin ihan pieni siirtymä, ihan vain muutaman kilometrin mittainen, jonka jälkeen pysähdyttiinkin jo seuraavaan kohteeseen. Toisena kohteena me haluttiin näyttää teille tässä samalla tästä läheltä tämmönen meidän yksi lemppari käpöttelypaikka, polku täältä Mikkelistä. Tämä on siis tämmöinen 2,5 kilometrin mittainen kaihun kierros, joka kiertää tämän Kattilanlahden. Me ollaan käyty täällä paljon silloin, kun me asuttiin Mikkelissä. Ja tämä reitti on tosi kiva etenkin just tässä Kaihunharjun alueella, josta nytkin aiotaan mennä. Tässä Kangasmaastossa tulee vastaan ekana Sulonen Kaihun silta ja sitten vähän pidemmällä Kaihun uimaranta.
Ja täällä on tosi nättiä myös etenkin syksyllä. Täällä on kyllä ihan pahtavan kuuma. Ajettiin sitten vielä vähän läpi tuttuja Mikkelin maisemia ja sitten käytiin nukkumaan, koska matka jatkui eteenpäin sitten taas heti aamusta. Ensimmäisen reissupäivän yö oltiin siis Mikkelissä, josta jatkettiin sitten kohti Kerimäkiä kautta Savonlinna. Mutta nyt me hypätään tonne taakse ja käydään pikkuhiljaa sitten nukkumaan. Meitä molempia väsyttää aika paljon. Mikkeli on siis tässä ja Savonlinna tässä. Yleensä me ollaan ajettu Juvan kautta Savonlinnan suuntaan, mutta toinen vaihtoehto on mennä Puumalan kautta. Ja nyt me mennään sitä reittiä vähän järvimaisemia kattelemaan. Me ollaan yhden kerran aiemmin menty tästä läpikulkumatkalla Puumalan sillan yli, jota pitkin on ihan hieno ajella. Sää on vielä ihan ok, mutta tänään saattaa olla vähän sateisempi päivä tiedossa. No, muutenkin ollaan suurin osa päivästä ihan vaan tässä Pakun ohjaamossa ja ajellaan eteenpäin. Sää vähän kirkastui ja päätettiin pysähtyä pikapysähdykselle pienelle näköalapaikalle, joka oli tässä ihan tien vieressä. Tässä kohin noustiin nyt tähän Puumalansalmen sillalle ja tuolla alhaalla näkyy Puumalan satama. Ja nyt käännyttiin sitten ajelemaan täältä Imatran korvilta ja kohittuvilta kohti Savonlinnaa. Reitti menee tästä ja matkan varrelle osuu Punkaharju, johon me ajateltiin seuraavana sitten vähän pysähtyä. Kun ajaa tästä Punkaharjun läpi, niin jos jatkaa kääntymättä, niin ajelee uudemman ohikulkutien kautta. Mutta jos kääntyy sivutielle tekemään pienen koukkauksen, niin pääsee ajelemaan tätä pienempää harjutietä pitkin, yhdistyen lopuksi takas samalle isommalle tielle. Tää Punkaharjun harjutie kulkee siis harjulla, on 6 kilsaa pitkä ja on monesti listattu yhdeksi Suomen kauneimmista teistä. Se koukertelee kauniisti täällä järvien keskellä kapeena ja upein maisemin. Ja tällä tiellä on myös pitkä historia. Tämä on nyt meidän toka päivä tästä retkestä ja me ollaan nyt ajettu vaan sieltä Mikkelistä autolla eikä ole oikein mitään muuta tehty, mutta muuta kun pysähdyttiin siinä jossain Puumalan sillalla ja sitten syötiin jossain levikkeenä. Ja nyt ollaan ajettu tänne Punkaharjulle. Punkaharjusta jatketaan Savonlinnaan ja Savonlinnasta ehkä Kerimäellä käydään Kerimäellä. Ja kun ollaan Kerimäellä oltu, niin sitten on varmaan tarkoitus mennä jonnekin. Ja ehkä mahdollisesti käydä jossain kansallispuistoissa. Ja että olisi kiva käydä jossain uusissa kansallispuistoissa, missä ei ole käynyt. Ja nyt kun on kuitenkin vielä kesää, niin toivottavasti olisi kiva sää.
Ja meille niinku riittäisi sekin, ettei niinku sataisi vettä. Mutta joka tapauksessa, milloin Pia on valmis? Ja nyt sit me käytiin vielä tossa, olikohan se aseman pihan taidekylä tai joku semmonen, niin me käytiin siinä pyörähtämässä nopea katsoa, kun siinä oli semmonen puukuja ja sitten just vähän kaikkia taidejuttuja. Ja nyt tosiaan lähdettiin jatkamaan taas matkaa. Meillä on ollut vähän ikävä, kun normimatkailuautoillessa kaikki aina moikkaili ja sai pongata vastaantulijoita ja tervehtiä niitä, niin nyt kun meillä on tämmönen normipaku, niin kukaan ei melkein ikinä moikkaile meille, niin sit se on vähän jäänyt. Mut tänään on ollut nyt erityisen hyvä päivä, että 2 matkailuautoa on jo vilkuttanut meille, niin se on kyllä kiva aina ilahduttaa matkan varrella. Ja nyt eilen illalla saavuttiin tänne Kerimäelle. Kerimäki kuuluu nykyisin Savonlinnaan ja sijaitsee myös Etelä-Savon alueella. Ja me on tosiaan täältä itse kotoisin. Meillä on tänään eessä nyt eka päivä täällä Kerimäellä. Me syötiin ensin vähän aamupalaa ja nyt sitten lähdetään kiertelemään ja viettämään tätä päivää täällä. Meillä alkaa olla pari päivää nyt jo tätä reissua takana ja tänään on itse asiassa 3. matkapäivä. Ollaan jossain Kerimäen pikkukylässä ja onko tämä niinku joku torppala. Ja sitten me ollaan tässä jossain myllyllä. Niin, Simo tiesi, että täällä on tämmönen tuulimylly, jossa haluttiin pysähtyä sit käynnissä. Ja on kyllä ihan kunnon suomimaisemat ympärillä. Ja on ollut kyllä kiva olla taas kunnolla tien päällä. Sitten innolla ehkä odotan eniten noita kansallispuistoja ja uusia maisemia. Ja sitten ehkä mahdollisesti kovasti kiinnostaisi päästä Lappiinkin vielä Pepellä. Alunperinhän meidän piti tehdä seuraavana taas vähän isompi retki. Oltiin tai Pia oli suunnitellut meille aika huikean reitin ja paljon kivoja kohteita. Maistikin jotenkin Pohjoismaiden alueelta. On tässä päästy tutkimaan lisää just Norjaa, Tanskaa ja Ruotsi. Se olisi ollut mun 30 road trip, mutta se silloin peruuntui. Tai että sitä ei ole oikein ollut mahdollista nyt toteuttaa. Eikä voi nytkään. Mutta toivon kovasti kyllä, että päästäisiin toteuttaa se vielä jonain päivänä ihan siinäkin mittakaavassa. Jep, mutta tällä reissulla nyt kuitenkin käyn ainakin jossakin niistä sen suunnitelman Suomi-kohteista. Ja kuten Pia sanoikin, niin aiotaan mennä nyt suht lupsakasti ilman suorittamista hissun kissun. Ja nyt suunnataan takas tonne satamamaisemiin, mistä tultiinkin, ja mennään syömään.
Vedät tietsekkaan. Tänään me nyt ekan kerran ehdittiin ottaa pieni tämmönen ruokalepo ruoan jälkeen. Nyt me ollaan vaan makoiltu tässä ja lepäilty. Et tänään meillä olisi nyt just ohjelmassa vielä tehdä semmonen roskiskierros, että pitää viedä roskat ja lajittelujutut tonne lajittelukierrätyspisteeseen. Meillä pursuu tuolta toi toka roskis kaikista pahvista ja muovijätettä tulee kyllä ikävän paljon. Niin sit meillä on tänään edessä myös suihkupäivä, että me ollaan aina niinku 4 päivän välein pesty hiukset. Et just tälleen pakussa ollessa, niin siinä menee aika paljon vettä aina kun menee suihkuun, vaikka kuinka yrittäisi niinku käyttää vaan pienen määrän vettä, mutta sitten kuitenkin niinku pitää vähän miettiä, että milloin pystyy sitten tekemään ihan niin ison suihkukerran, että sitten pitää tietää, että sit saa jostain vettä taas lisää. Ja tulee just enemmän sit harmaata vettäkin kuin tonne säiliöön, kun käy suihkussa. Niin semmoista tänään sitten. Se nyt lupasi edelleenkin, että kohta pitäisi alkaa sataa ihan kunnolla ja tulee ehkä ukkostakin, mutta ei ainakaan nyt toistaiseksi ole muuta kuin ihan pari tippaa tullut tohon meidän etulasiin. Tuulilasiin. Vai mikä sen nimi on. Mutta tässä meidän pakun sängyssä on kyllä tosi kiva pötkötellä, kun tuossa on toi kattoikkuna ja tulee tuulen virejä. Sitten tosta meidän väliseinän luukusta näkee kivasti noita maisemia. Mut silti tänne ei hirveästi näe niinku sisään tuolta ulkonta. Niin ne on kyllä ihan täydellinen, ollaan vieläkin tosi tyytyväisiä tähän pohjaratkaisuun. Ja vaikka nyt olikin vähän kuumempi ja helteisempi sää, niin täällä kyllä pystyy nukkua silti ihan hyvin. Et just pystyy pitämään kattoikkunaa auki ja silleen, mutta eilen oltiin semmoisessa paikassa yötä, että kuului semmonen tosi luja heinäserkku. Mutta eilen oltiin semmoisessa paikassa yötä, että kuului tosi lujaa toi heinäsirkkojen siritys. Aluksi tuntui, että ollaanko me jossain savannilla vai mihin me ollaan tultu, mutta kyllä sit korva tottu siihen ja sai nukuttua, vaikka se kyllä oli tosi voimakas ja kova se siritys. Suihkuvesi on nyt lämpeämässä ja sillä aikaa meille sattuu näin hieno auringonlasku. Ainakin nämä ekat päivät on kyllä ollut aika erinomaisia pakumatkailupäiviä, että on ollut hyvä sää, ollaan vähän pidetty vapaata ja on pystynyt vaan menee ja tulee ja tankit on vielä täynnä. Totta, mutta jännä kyllä nähdä mitä kaikkea tää reissu tuo meille nyt vielä tullessaan. Seuraavassa jaksossa me jatketaan seikkailuja Savonlinnassa. Muista tilata kanava, jotta pysyt mukana seikkailuissa. Nyt voit olla mukana mahdollistamassa Roadtrip-sarjamme julkaisua liittymällä kanavan jäseneksi. Kanavan jäsenenä näet seuraavan jakson ennakkoon jo nyt. Saat käyttöösi myös kanavamme jäsenmerkin. Löydät lisätietoja eduista ja kanavajäsenyydestä kanavan liity-nappulaa klikkaamalla.